Joo, eli viime video jäi vähän lyhyeksi, niin nyt mä esittelen nämä loput korut vielä. Eli nyt nämä kaikki on käsikoruja, eli niitä on mulla tosiaankin 11. Ja joo, aletaan. Ja ensimmäisenä mulla on, tarkentaaks tää? No ei, mutta tietenkään. Mut siis nyt mulla on tämmönen koru. Tossa on niinku violetti, sininen, valkoinen, vaaleanpunainen, eiku siis pinkki. Sitten on keltainen, sitten on vihreä ja vaaleanpunainen. Ja joo. Sitten siirrytään toiseen. Ja tää on tämmönen niinku pinkki tai niinku punainen. Tämmönen koru. Ja tästä tuli ihan kiva, mutta ei niin kiva kuin olisi voinut tulla. Mutta siis joo. Sitten kolmas koru on tämmönen. Loppuidat, niin niinku tommosen, missä on niinku järjestys. Eli niinku tähti, tommonen kirjain, ei nyt näy, koska tää ei tarkenna. Sydän, kukka ja pallo, tähti, kirjain, sydän, kukka, pallo. No, ehkä te tajusitte. Sitten kolmas koru on tämmönen ihan minihelmistä oikeasti tehty koru. Ja siinä on pari tollasta helmeä. Ja joo. Siis ne on oikeasti tehty ihan sikapienestä helmistä. Tässä ei nyt näytä niin pieneltä, mutta ne on ihan oikeasti ihan sikapieniä ne helmet. Mut sitten tulee seuraava koru. Siinä on tämmönen vilttipallo. Kiva. Ja monta niinku eri kirjainta. Ei ole missään järjestyksessä, laitoin vaan jotenkin. Sitten seuraava koru on tämmönen. Siinä on mansikka, kukka, kirjain, pallo, kirjain, pallo, kirjain, pallo ja tommonen. Aika värikäs, mutta joo. Sitten täällä on tämmönen, eli tossa on tommosia, sitten siellä välissä on tämmönen pikku valkoinen pallo. Sitten löytyy tämmönen sininen, nää jotkut näyttää pieniltä, mutta nää on oikeesti hyvän kokoisia. Oho. Näissäkin näkyy se ero. Molemmat on hyvän kokoisia. Mut sit seuraava. Sitten täällä on tämmönen vihreä. Mä laitan tähän kaikki vihreät helmiä, mitä mä löysin. Sitten täällä on tämmönen, missä on monta eri väristä palloa. Ja tää onkin ihan kiva, mut ei vaan paras. Mut joo. Ja sitten tässä on tämmönen valkoinen koru. Tää on tosiaan vika. Ja muuta koruja mä en oo tänään tehnyt, mut joo. Ja se, kuka se oli saa niin kun short-sarjan, se jatkuu tänään.